Niin, vilinäveri. Tänään nähtiin varsin vaiderikas ottelu. Avauserässä olitte ehkä vielä hieman pelillisesti siellä bussissa. Toisesta erästä eteenpäin sitten aivan erilainen ääni kellossa. Joo, eka erä. En tiedä näkyykö rankka viikko, että oli tuossa Tepsiä ja Klassikkiä vastaan rankat pelit, että varmaan oli vähän bussijalkoi siinä, mutta toiseen erään alettiin tekemään taas sitä omaa tekemistä, pyöritettiin hyökkäysalueelle, puolustettiin käytännössä hyökkäysalueelle. Sitten sieltä niin vaan aukeaa niitä paikkoja, sieltä sitten lyötiin tarvittavat sisään. Lopussa vähän meni turhan tiukaksi, mutta kyllä kelpaa. Joo, se taas muuten olla sulle liikauran ensimmäinen hatullinen, onneksi olkoon siitä. Onko pallo tallissa? Joutu itse ottamaan vielä. Kukaan ei ottanut. Nyt täytyy vaan nauttia. Jos mietitään tätä teidän alkukautta, niin tämähän on ollut yksi tämän kauden suurimmista sensaatioista. Tässä nyt tosiaan, kuten ennen otteluakin Tino Nivalan kanssa juteltiin, niin vaikeita vastustajia ja kovia vastustajia viime ottelussa ollut vastassa. Mutta sitten tämmöiset tiukat pelit, jossa ehkä etukäteen vastassa on hieman heikompi joukkue, niin näkyykö mielestäsi se vahva alkukausi ja se hyvä joukkuehenki siinä, että tämmöisiä tiukkoja pelejä pystytte kuitenkin kääntämään eduksen muutamalla maalilla? No joo, kyllähän se niin kuin tänäänkin nähtiin, että oltiin kuitenkin 5-1 illassa tosta, mutta kyllä me uskotaan niin kuin joka pelissä, että me voidaan voittaa, ja niin me voidaankin voittaa. Niin kuin tänäänkin nähtiin, niin sieltähän me noustiin taas, että kukaan ei lopeta uskoa, vaikka peli on 5-1. Niin, ja tämä oli samalla myöskin LASPille historiallinen ensimmäinen voitto Oulusta, Olsin vieraana. Tino Nivala sanoi tuossa ennen ottelun haastattelussa, että kun bussiin mennään, niin voi olla, että uni tulee aika nopeasti. Niin miltä tuntuu kropassa suoraan sanottuna viikon kolmas peli ja tässä vielä matka takaisin tuonne Hämeeseen? No kyllähän se tuntuu, mutta kyllähän tällainen voitto niin tosin niin kuin Nivala sanoi, tämä Oulu on ollut meille aivan kamala paikka, mutta tänään päästiin kääntämään voitoksi. Kyllä mä uskon, että meillä on hauskaa tuossa bussissa ja ensi viikko on vähän rauhallisempi, niin pääsee palautumaan hyvin. Onnittelut Vili 3 pisteestä ja pidähän pallo tallessa. Yes, kiitoksia. Tuukka Kivio ja varmasti mukavampiakin hetkiä on totta kai tulla haastatteluun, kun tällaisen ottelun jälkeen avauserä olitte niskan päällä ehdottomasti, mutta toisesta erästä eteenpäin sitten vierasjoukkue alkoi heräillä. Joo. Hyvin ollaan lähdetty tässä peliin tai peleihin tässä niin kuin lähiaikoina, mitä on painotettu justiin. Ja nyt lähdettiin jo erä oli hyvä. Pelattiin hyvin, oltiin hyviä pallollisina ja tehtiin maaleja ja mentiin hyvää johtoon. Mutta sitten pikkuhiljaa vastustaja kiri kiinni ja pääsi johtoon. Minkälaisia asioita tuossa tavallaan kun näitte, että kelkka on tavallaan kääntymässä ja LASPilla on se ote, niin minkälaisia asioita sillä niin kuin penkillä käytiin läpi, että millä tavalla lähdetään nyt mahdollisesti murtamaan ja saamaan onnistumisia? No vähän samalla tyylillä, mitä ensimmäinen erään mentiin, että me oltiin niin kuin rohkeita pallollisina ja tehtiin hyviä ratkaisuja, ei pelätty tilanteita eikä passivoiduttu, mutta sitten ehkä siinä toisessa erässä vastustaja sai muutama ehkä niin kuin helpon maali. Tyhmiä virheitä meiltä, ehkä helppoja virheitä, ja siitä se sai momentumista itselle. Niin, LASP tuossa tosiaan tuli sitten lopussa tasoihin ja ohi, ja pääsi oikeastaan rytmittämään peliä sitten halunsa mukaisesti. Siinä on tietenkin vaikea lähteä yhtäkkiä kääntämään sitä kelkkaa. Kuinka vaikea ottelu tämä oli Olssin näkökulmasta? No, en mä näkisi niin vaikeana sinänsä paljon hyviä juttuja ja hyvin pelattiin, mutta en tiedä, eilen oli tiukka peli, niukasti hävittiin, tänään oli tiukka peli, niukasti hävittiin, mutta en osaa sanoa, mitä pitää tehdä tuossa, jotakin pitää tehdä. Niin, nämä tiukat hetket ja tiukat pelit, niin yleensä on aina käynyt sillä tavalla, että Oulu on joutunut poistumaan tavallaan kentältä sympaattisena häviäjänä, mutta toisaalta niitä onnistumisia alkaa tässä pikkuhiljaa tulla. No aika pienestä kiinni kuitenkin ratkaisuhetkellä, että löytyykö se viimeinen rutistus vai eikö se löydy. Tänään sitä ikävä kyllä ei löytynyt, mutta kuitenkin niin eilenkin kun mietitään, niin se oli todella lähellä. Se oli todella lähellä ja lähellä ei valitettavasti riitä, mutta toki eilen yksi piste saatiin, mutta pitäisi saada käännettyä jostakin ne pelit itselle. Pieni rutistus nimenomaan vielä. Onko ne niitä kuuluisia henkimaailman juttuja? Voi olla sielläkin. Henkinen pääkoppa toki vaatii kaikilta niin kuin nimenomaan ratkaisuhetkillä. Niin
sieltä se varmaan sitten toki viimeinen rutistus tulee. Kiitos Tuke tästä ja ei muuta kuin uutta matua koukkuun. Kiitos.